Hei, olen Savonlinnan seudun sotaorpojen puheenjohtaja Rauni Liukko. Ja yhdistyksemme viettää nyt 26.11. 20-vuotisjuhlaansa. Ja aikaisemmat toimijat ovat saaneet niin kuin paljon aikaan tämän yhdistyksen parissa. 2009 meiltä ilmestyi oma kirja, Isä läksit liian varhain. Ja tässä on 36 sotaorvon kirjoitus niistä kokemuksista, mitä oli elää ilman isää. Ja sitten muutama vuotta myöhemmin meille kaikille Suomen sotaorvoille me saimme oman rintamerkin, oman tällaisen hopeisen rintamerkin, että tämä on meillä sellainen sotaorpotunnus. Ja sitten vielä kaikille, jotka ovat maksaneet jäsenmaksun tai ovat niin kuin jäseniä, niin he saavat tällaisen huoltoviestilehden. Ja tässä on paljon erittäin hyvää asiaa, että sen takia tätä on pidetty tärkeänä, että kaikki saavat lehden. Meilläkin tässä yhdistyksessä on mukana sellaisia jäseniä, jotka eivät ole jäsenmaksua niin kuin aktiivisesti maksaneet, mutta heille kuitenkin yhdistyksen puolesta on tämä lehti tilattu. Ja meidän yhdistyksemme toiminta on vähän sellaista, sanoisiko vertaistukitoimintaa. Me kokoonnumme joka kuukauden viimeisenä perjantaina kello 13 Linnallan seniorikeskuksessa. Ja siellä juomme ensin kahvit. Ja sitten useasti meillä on joku ulkopuolinen esitelmöitsijä jostakin sovitusta aiheesta. Ja sitten sen jälkeen saadaan niinku keskustella ja kysellä asioista. Viimeksi meillä oli esimerkiksi oli muistiasiaa ja aiheena oli, että milloin pitää olla huolissaan. Ja se olikin ihan erittäin valaiseva kokemus meille. Tämä esitelmöitsijä oli erinomaisen hyvä ja saimme hyvää tietoa. Niin tästä vielä tästä kahvista, niin yhdistys tarjoaa sen jokaiselle ihan ilmaisen kahvin. Ja sitten näissä kokoontumisissa on myöskin luettu tätä kirjaa, joka on niin kuin kirjoitettu ja sitten myöskin lauletaan. Että on koettu, että se laulu on semmoinen virkistävä voimavara. Jos joku nyt sattuu katsomaan tämän videon, niin toivon, että tulisit ihan rohkeasti toimintaan mukaan. Meillä on erittäin matala kynnys siellä ja toivon tämän videon myötä kaikille oikein hyvää ja antoisaa aikaa, vaikka ikää tulee ja voimat vähenee ja kaikki risut ovat metsässä korkeammalla, mutta mennään iloisin mielin eteenpäin, ei jäädä tuleen makamaan.